Moikka, täällä on minä, Tuplanolla ja Webster. kyllä. Me pelataan Mage Bankia ja ollaan just tappamassa Borkkia. Örkkiborkki. Pörkki. Purkki. Purkkikarkki. Hei, What the fuck? Is back. issues back. Eli sehän on siis tyttö. Yeah. Toi isi, no, kuka toi Siva on? Kutsu Tuplanolaksi. Kuka toi Sivan? Toi isi ei sit ollut tarkoitus tulla meidän videoon. Vaan se nyt vaan tuli, mut ei se haittaa. Joo. Mä katon toimiks mun long range miekka. Niin, oota nyt long range. Hei, Vepi, kato. Ai no ei näe sitä bugia, mä vedän long range. Mä voin sit hoitaa mini onit. No nyt tulee spessu. Meni jo. Ajaa. No, Mage Bank on siis vähän niinku Runescape. Mut se on niinku häksätty versio, joka tulee nopeammin. Helpompi. Eli yksinkertaisesti niin. Prayet loppu. Rukoukset loppu. Hittaan eniten. Ja bad smile. Miksi siinä on bad smile? Mä tiedän. Tyyli. Hei. Ranke muuten. Ai minä. Vai sun kait. Se tulee rankeen. Iittä mantarei. Sori jos äänet kuuluu vähän hitaasti ja te ette välttämättä kuule Vepiä, mutta jos te kuulette, niin parempi niin. Niin, ja sori siitä tosiaankin, ja jos on taustamelua jonkin verran, vaikka ei varmaankaan ole, ui vittu mä kuoleen, niin älkää ihmetellä. Jep. Archer's Ring. Mitä muuta hyvää tuolta voi saada kuin Archer's Ring, tai mulle hyödyllistä? Jotain Archer-kammaa. Mulle hyödyllistä vittu. No, ei mitään haittaa. Saaks tästä muuten rahaa? Tästä tyypistä. Joo, myymällä sit rahat. Älkää siis ihmetelkö. Ui vittu, mä kuolen. I'm so dead. Oh my god, I'm dead. Mä en kuollut. Kuolin. Fuck! Siva! No problems? Nyt vittu joku taustapuhuja siellä hiljaa. Todellakin. Mutsi sai taustapuhelun sua teki. Vittu, me tehdään videota. Ei vittu oikeesti. Sori tosta äskeisestä. Hei, coveratkaa mua. No, ei tässä pysty coveraa. Tässähän me tapetaan. That's what I meant. No niin, mitäs kamaa? Kaikki taloon. Niin Ghostly Glovesit käyttää tietenkin. Keippi. Mäkin käytän niitä Ai hanskoja. se. Häh? Mä en sano muuta kuin vissei. Costly gloves. Hyvä, no hyvät. Attack, Borkki ja spessu. Hessu spessu. Siis mulla on taas bugi, et mä en hittaa. No, koska se ehkä torjuu.
Something like that. I don't think so. Oh, 235. Aika hyvä hitti. Skimi tai Dragon Oliko se... Skimi tai. Se oli mun. Oliko Toi se... 152 oli mun. Vittu ärsyttää. Ei tuu droppee mulle näkyviin. Siinähän on No en mä näe niitä. Mitä tuli? bonessit. Ei muuta. Kato, se kävi mun kimppuun. Iso poika kiusaa pientä poikaa. Ei pikkusi. Ei pikkusi. Mene toiselle boss. Mene vaan. Niin kyllä mä tämän. Ei vittu, et lähe. Okei. Mä teen kun dingot ottavat minua. Mennään mä lähen. Sucker! Niin, millä bossille meet? En mä mene minnekään. Joo, no kiitti kun katoitte. Tää oli tämmönen Borgi. Mä menen pandos. Yeah. Ja jos te ette kuule webiä, niin älkää ihmetelkö. Ja kuvausohjelma näkyy tossa. Ja niin, moikka.